Terve, terve. Eräkuksassa taas ollaan ja tässähän on jahtikausi meneillään kiivasta tahtia. Me ollaan taas menossa herra Hirven kanssa hirvieläimiä kyttäämään ja hiiviskelemään niiden perässä. Mutta me kun ollaan jo tällaisia aika varttuneita herrasmiehiä, niin tällä iällä sitä aina vaan enemmän kiinnostaa erilaiset apuvälineet, jotka avittavat elämän eri toiminnoissa. Ja meillä on taas pari hauskaa härpäkettä tässä kokeiltavana. Mitäs? Saman merkkinen Pixra Aika hurjan näköinen tähtäinlaite ja tällähän näkee 2 kilometriä asti, mutta tosiaan niin et säkään ihan 2 ei, kyllä lyhyempikin matka riittää. Kyllä. Mutta aika mainio homma. Ja onko siinäkin muistikorttipaikat ja tallentaa suoritukset sitten? Kyllä, täällä on kamera. Okei, mahtavaa. Mutta sittenhän tällä lämpötähtäimen kanssa ei sovi lähteä ampumaan ihan mitä eläintä, vaan mitä sillä saa ampua? No ainakin näitä vieraslajeja, että Niin. supikoira ja sitten villisika ja Joo. tietyissä paikoissa, missä on lupa ampua, niin peuraa myöskin. Niin, jossakin haitta-alueella Kyllä, sitten on annettu kyllä. lupa, että saa peuraakin tällaisella. No joo, semmoisen alueen, mistä me löydetään? Kai me löydetään joku, että päästään kokeilemaan. No kyllä me varmaan jostain löydetään semmoinen. Mutta ekaksi vähän kokeillaan näitä laitteita ja katsotaan, miten ne toimii. Ja totta kai meillä on tänään paljon muutakin retkeä ja mukavaa meininkiä luvassa.